Moi, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me ollaan kansainvälisellä joulubasaarilla. Ja me kuvataan teille tää, mitä kaikkea täältä löytyy, mitä täällä on. Koska täällä on tosi kovalla musiikki, niin me ei voida oikein täällä kuvata mitään, missä me puhutaan. Mutta tulkaa nauttimaan meidän kanssa tämän basaarin tunnelmasta tällä videolla. Nelli ihastelee täällä Romanian standilla kaikkia tämmösiä ihania käsin tehtyjä koruja. Tosi kauniita. Ja mitään näperrystä. Ja sitten on tämmösiä kynttilöitä kanssa. Ihania. Siellä on valtavan kokoinen Ukrainan standi. Ja Viro! Siinä on meidän naapurimaa. Oi, silakkaa ja kananmunaa. Ja toi on varmaan saaristolaisleivä. Kato. Mä katsoin just kanssa. Vanatallin glögi. Mä en edes tiennyt, että niillä on ihania juttuja. Täällä on jotain makkaroitakin. Nami. Me löytiin tämmöstä virolaista, mikä? Pohjala kuusk. Tää on joku, onks tää joku kuusenmakunen IPA. Maistetaan sitä. Tuolla on Mongolia! Ihana, niillä on tämmönen niinku, miksi tätä sanoo? Joo. Taste. Avataan vaan. Ja sitten, onks toi Intia? Intia on kanssa. Sitten Ruotsi, tässä on 1 kruunun pantti. Ok. Tää on Virossa valmistettu, mutta 1 kruunun pantti. Joo. Okei, tossa Viron standilla me ostettiin siis toi 1 pisse, niin ne sanoo siinä standilla kysy meidän ikää, että täällä on siis ikäraja 16 alkoholille, että ne ei niinku ensimmäinen usko, että me ollaan yli 16-vuotiaita. Tosi kiva. Siellä on Kiina kanssa. Kolumbia on tuolla. Sri Lanka on tossa. Täällä on vaikka mitä. Nelli katos tonne kirjaständille. Se hullaantui. Tuolla vissiin aika paljon englanninkielisiä kirjoja, niin se meni sinne. Mä jäin odottelemaan tähän pissetelkin kanssa. Ja sveitsiläisillä on Tobleronet tietenkin pöydässä. Ja raclettea. Hehe. Mihin sitten? Käydään vielä jossain. Missä käydään? Turkki. Mikä? Turkki. Tuo on toi sama, tuolla on toi Islanti, missä me oltiin eilen. Eikö ranskalaiset? Siis ne oli siinä, ranskalaiset on siinä, missä myi niitä huiveja, niitä muistaaksä eilen? Ei myy juustoa. Tossa on Ranska. Ei myy juustoa. No ehkä ne sveitsiläiset on ominut sen juuston nyt.
Kiitti kun katsoit meidän basaarivideon. Mulla oli siellä päällä kansallispuku, josta nyt puuttuu liivi, koska me tultiin kotiin pois. Mutta kiva kun tulit meidän kanssa, toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja laitapa kommenttiin, että minkä maan standi näytti sun mielestä kivoimmalta näistä, mitä sä tässä näit. Suomen totta kai. Joo, Skandinavia. Niin. Mutta nähdään ensi videon parissa. Moikka!